Suomen ensimmäiseksi sarjamurhaajaksi kuvattu mies on jälleen syytteessä kahdesta uudesta tapon yrityksestä. Mies tappoi kuristamalla kolme naista 80- ja 90-luvuilla. Kokeneen kihlakunnan syyttäjän mukaan yhteiskunta on viime vuosikymmeninä muuttunut muutenkin entistä väkivaltaisemmaksi. Mikael Maria Pentholm, aiemmalta nimeltään Jukka Lindholm, tappoi kuristamalla ensin äitinsä, vuotta myöhemmin 12-vuotiaan tytön ja myöhemmin vielä naisystävänsä. Pentholm istui teoista yli 15 vuotta vankilassa ja vapautui vuosi sitten. Tänään hän istui jälleen syytettynä Oulun käräjäoikeudessa, nyt kahdesta kuristamalla tehdystä naisen tapon yrityksestä ja yhdestä pahoinpitelystä. Vaikka Pentholmin rikoshistoria etsii vertaistaan Suomessa, on yhteiskuntamme muuttunut muutoinkin väkivaltaisemmaksi. Olen jo toiminut syyttäjänä yli 30 vuotta ja väkivalta on kyllä, tai sanotaan poliisin tietoon tullut väkivalta on näinä vuosien aikana kyllä lisääntynyt ja nimenomaan raaka väkivalta. Se on raaistunut koko ajan. Kihlakunnan syyttäjä Eva Lindbladin mukaan väkivallasta saadut rangaistukset ovat viime vuosina kiristyneet. Mutta kyllähän se sillä tavalla on, että kun se tulee jälkijunassa, niin se ei siihen tapahtumahetkeen vaikuta. Ja sitten tosiaan, jos on jonkun alkoholin tai päihteiden vaikutuksen alainen, niin ei varmasti tämmöinen tuleva rangaistus pelota eikä tule mieleen, että mitä tästä seuraa. Se on se hetken teko ja sitten siinä ollaan seuraamusten kanssa. Julkisuudessa olleiden tietojen mukaan kuristustapoista tuomittu Pentholm olisi aikoinaan analysoitu Yhdysvaltain liittovaltion poliisissa FBI:ssa sarjamurhaajaksi. Oulun poliisi ei tänään kiistänyt eikä vahvistanut tietoa.